Viersuunnittelijapäivää. Terve, terve. Anteeksi, kun on myöhässä. Joo, ei mitään, ei mitään. Hyvin on ollut aikaa tässä. Pilikko oli vähän puita. Mutta tässä on tosiaan tää paikka, josta puhuttiin. Ja tähän pitäisi se minipuutarha saa jollain tavalla. Joo, näinhän se oli puhe jo. Joo, mulla on siemeniäkin täällä valmiina. Että mä oon ostanut tämmösiä tänne. Että voitko sä katsoa näitä kanssa? Mitkäs mullat sulla tässä ylipäänsä on? Kevyet mullat. Kevyet mullat.